maton kutomisessa on monta sellaista asiaa, mihin täytyy kiinnittää niin kuin huomiota. Värit on tietysti se yksi iso asia ja sitten on tämä reunan tekeminen. Nämä kuteet tehdään nyt kolmella sukulalla, kudotaan tällä hetkellä ja kuteet täytyy heittää sinne aina tietyssä järjestyksessä ja ne parkkeerataan tähän kutojan eteen myöskin sitten siinä samassa järjestyksessä, että ne luontevasti lähtee kulkemaan sieltä sitten automaattisesti oikeassa järjestyksessä. Nyt Sirkka-Leena täältä kun heittää kuteen, niin hän laittaa sen tuohon mahansa viereen tänne puolelle sukkulan, kiristetään sieltä reuna. Sitten rakennetaan tuo syötös, tehdään nämä aallot, että se syötös tulee tasaisesti. Ja sitten taas uusi sukkula lähtee tuolta kankaan reunan vierestä tuonne seuraavalla polkusella poljettuun viriöön. No, Hyvän mielen mattopaja on täällä meillä Kaarinan kansalaisopistolla, toimii tämmöisenä avoimena työpajana. Eli voi tulla kuka tahansa kutomaan mattoa. Me tehdään nämä matot lahjoitetuista kuteista, eli esimerkiksi revitään lakanoita ja tehdään niistä sitten tämä sopiva kude tänne. Nämä matot lahjoitetaan sitten eteenpäin esimerkiksi lastenkoteihin ja päiväkoteihin.